tällaisessa höppänöitten paikassa mä oon asunut näitten paskiaisten kanssa jo liian monia vuosia ja tullut siihen tulokseen, että jos sellaisten paskiaisten kanssa asuu siellä, niin sit pitää myöskin tehdä paikasta biisi. Nimittäin Asuntola. Tän kappaleen nimi on Asuntola elämää ja se kuvaa millaista kehariasuntolassa on asua.
maailma. Mä vihaan tätä maailmaa. Mä vihaan tätä maailmaa. Mä vihaan tätä maailmaa. Mä vihaan tätä maailmaa. Kyllä, hyvää illan jatkoa.